Mitäs me koskaan tänään tänään? Me pelataan vähän lisää Team Fortress 2. Ja mä sanoin mun viime videossa, että tää olisi semmonen niin kun, Medic puheenaihe video. Mut mä en tehnyt sitä. Mä en kirjaimellisesti osaa. Joten me mennään nyt takaisin Team Fortressiin ja tänään me pelataan medikillä. Me tehdään semmonen asia, että me pelataan vaan medikillä. Ei millään vaan medikillä. Kyllä, jos sanoitte sen oikein, ei jos sanoitte sen määrin. Healing medikillä. Ei millään battle medikillä, ei millään crit medikillä. Vaan ja ainoastaan healing medikillä. Ja mä ajattelin, että toi Kukkulan kuningas ja komentopisteet olisi tähän hyvä, joten nyt me pelataan niitä. Ja muuten jos tykkäätte näistä videoista, niin tietenkin muistakaa painaa sitä tykkäysnappia, kommentoida ja tilata kanava. Se auttaa mua paljon. Mutta joo, Kukkulan kuningas saa milloin nyt, minne me ollaan menossa. No se on kuule ihan hyvä mappi tähän Hilmerikin pelaamiseen. Ja mä siis kuvasin tämän videon, mutta tää oli jo, tai siis en tää videoita, mutta mä koitin kuvata niin kun video tämän videon tilalle ja se feilas aika huonosti, joten sori. Ja siis tää video siis tulee huomenna. Mä kuvaan tän sunnuntaina, mutta tää tulee maanantaina YouTubeen. Eli mä en oo ihan varma, tuleeks tänään vielä, tai no periaatteessa mä en oo ihan varma, tuleeks tänään vielä videota siis, mutta ehkä tulee, ehkä ei. Katsotaan, miten mä ehdin. Mutta ainakin tää nyt tulee. Noniin. Ah, täällä on jo medic. No ei se mitään. Eli healing medic on tämmönen setti, että amputaattor, quick fix ja sit toi Crusader's Crossbow. Ja tää peli nyt jotenkin lakaa vähän. No ei se mitään, kyllä mä selvitän. Mä oon niinku 30 fps. Hei! No, melkoista vaan kuolla kopsahtettiin. Mikä toi hattu on? Mikä toi? Se oli vapaa... En mä muista. Se on joku vapaa-ajan. Sen mä tiedän. Täällä mikä tää on? Salamason. Ei! Mä koitin äänestää ei! Ja mä koitin mennä hillaan, mutta tietenkin toi 62, mikä ihme. Katso muuta. Siinä on Crusader's Crossbow Crusader upeassa. Okei, nyt tää peli lakaa. Ja se miten se feilas, niin tää peli alkoi krässäillä ja niin, mä en vaan pystynyt kuvaan sitä. Tai niin. Mä ajattelin, että se niin kun olisi missannut sen, mutta ei tietenkään. Tää peli todellakin lagaa. Miksi noi kaikki nyt tulee mun kippumaan vaan pieni medik? Mä olen vain pieni medik. No niin, nyt hiilataan tätä.
Okei, meillä on se pointti nyt. Jes. Nyt vaan... No niin, tosta hilataan. Siinä medik, missä mainitaan medikin merkkipalujukkana. Jes! Okei, mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, mutta näköjään me ollaan yksin täällä. Miten musta tuntuu, että mä vaan lähen pois? Moikka, moikka. Okei. Miks tuu sanoo, että tässä on 5 revolveri, vaikka se oli granaatin heitin? Mennään mennä. Onko tos kivääri? Mitäs saada sniperille lisää noita... Siis noita... Siis... Siis niinku... Niin. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä mä sanoin, en mä tiedä. Noniin, mä menen nyt ton perään, joka tarvii elkkua ja se todellakin tarvii. Mäkin otan tosta vähän elkkua. Yes! Vielä minuutti, kyllä me minuutti selvitä otetaan tuossa vähän lisää. Oh no, tai sitten me ei selvitä. Mutta tää on nyt vähän probleema. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, joka on tässä nyt aika iso probleema, koska mä vaan olen täällä ja mä tulen kuolemaan. Okei, onhan tämä aina sitten vähän kiva kuolla. Kymmenen kolmikymmentä sekuntia. Selvitään. Ei varmaan selvitä, mutta... Eli... I will help you. Se oli sinisten aikaa. Ups! Mä ajattelin, että se oli meidän aikaa! No, kuten niin. I'm here now. There's no when I hear you. No niin. Snail, snail! No niin, mennä. Ja tää. This is a square of life. And this is the square of death. Tappuuko se nyt oikeesti mut jo nyt? Oh god. I'm bad at this game. Jos mä oon jotain niin huono tässä pelissä. Ja sitten hilataan toi Captain Crunch. Jop, mä hilaan sua. Ja nyt... Siellä sun front is just there. Sillä... Ja... Jolla... Just go there! Just freaking go there! Me saatetaan hävittää, mutta me saatetaan myös hyvin voittaa tätä. Ei siinä mitään. No, jun... Jaa. Toi teki asian, mitä mun ei olisi kannata tehdä.
paljon parempi meli kuin minä. No tosiaan mä oon kokonaan healing medic. Se ei oo kyllä oikeesti se. Mä haluaisin käyttää mun parasta tota medic settiä. Please, älkää hömpätkö siinä. Okei, ne ei kämpänyt, yes. I'm trying! Joo. Tää on huono idea, mutta kyllä me sinne mennään. Tätä pistettä ette saa, sori vaan. Jätä! Try to shoot me with those snake. Kävelikö mä oikeesti siihen sentriin? Mun pitää opetella tämän pelin pelaaminen. Noni. Tämä alkaa. Hyvit. Haluaisin oppia käyttää tätä vapahtajan asioista. Minä en anna teidän saada sitä pistettä. Mä vaan lyön kaikkia tässä. Mä en ymmärrä miksi. Hello. Se näköjään tappoi mut ja se sai kibuksen, jos sillä ei ollut kibusta jo. Kiva, se on aina tietää. It's over. Se on... Mitä edes? Jää! Tietenkin se pitää räjähtää. Miksi mä vaan ammunut siihen sitä? Ei, nyt hyökätkää! Hyökätkää! Haija! Lopahtaa sellaisia asioita. No ainakin mä hiilasin jotain. Mun seuraavassa videossa mä aion varmaan koittaa olla sniperi. Don't you even try to shoot me with your little toy weapons. Those are for playing a little. Miks mä meen koko ajan sen ansaihin? No niin, siitä vastaan. Mä voin sanoa, mä en
osaa tätä peliä aika kauhean hyvin. Mä osaan uuden aseen, mikä se on? Bloodslugger! Kyllä! Bloodslugger! Ouka! Tää on niin hyvä! Tää on niin hyvä! Te ette tiedä, kuinka hyvä tää on! Bloodslugger! Yes! Bloodslugger! Mä pitää osaa videossa käyttää tuota! Oikeesti! Yes! Bloodslugger! Se on niin hyvä! Varmaan paras koko tässä pelissä. Varmaan paras se jätkä koko pelissä. Kyllä. Kyllä me voidaan vielä voittaa. Me voidaan vielä. Kyllä me pystytään siihen. Mutta nyt me ollaan Hiller Medic. Joten ei se näy. Mitä tommoa? Se tappoi, mutta sanoin, mä olin hiljaa. Mä olin vaan se, nyt me mennään, me voitetaan ne. Ja me sitten kuultiin. Okei. No niin. Mennään takaisin taplemaan. Mä näen, että jotkut on kuolemassa. Ei. Don't dream, try. 6-2. Mä tiedän, että sä oot tosi hyvä, mutta... saat ärsyttää mua. Money, thanks. Oh no, who's there? Knock, knock, who's there? Don't you try to shoot me. Okei, mä kuulen